rivakasti tuohon mudalle tuohon esiintymislavan eteen nämä kyseiset henkilöt, jotka sitten siihen tulevat. Ja ilmoittautumiseen ei ollut mitään muuta kuin se, että yksi per joukkue ja joukkueen jäsenen on siis tämä, joka kisan osallistuu. Jos sun lysti on, niin sano totta kai. Jos sun lysti on ja tiedät sen, niin varmaan myöskin näytät sen. Jos lysti on, niin sano totta kai. Muistelen minun työnantajamme FC Kuku. Seuraava on Hermes Daamit ja tiimi.